Moi, mä oon Miika Pelkonen ja mulla on täällä kaunis avustaja. Mikä sun nimi on? Laura. Ihan vapaaehtoinen. Melkein, okei. Laura, sä saat pelikortit. Tää on Las Vegas, niin on ihan suurta vaan. Nää on kaikki eri kortteja. Okei. Ja me tehdään tää vaikeamman kaavan kautta. Yleensä taikurit tekee niin, että mä pyytän sua valitsemaan yhden kortin. Mä en tee niin. Teen tämän vaikeamman kautta, mä otan yhden kortin. Okei. Ja voit sä pitää sitä tossa noin sun rintaa vasten siinä, niin loistavaa. Ja ajattele yhtä korttia. Huomaa, mä oon antanut jo yhden kortin tohon noin. Ja sä nyt vasta, Laura, ajattelet yhtä korttia. Onks sulla kortti mielessä? Mitä korttia sä ajattelet? Herttä kasi. Olisiko se hyvä temppu, jos toi kortti, mikä on Lauralla ollut koko ajan tossa, jos se olisi herttä kasi, niin olisiko se hyvä temppu? Se on aika tosi hyvä temppu. Hyvät naiset ja herrat, Laura, ole hyvä. Käännä se kortti ympäri ja uskokaa tai älkää, se kortti on jokeri, joka voi olla mikä tahansa kortti. Hei, mutta mä unohdin tehdä taikaliikkeen. Joo, okei. Okay. Kattokaa taikaliikkeen, mä kärmin ihan tätä varten. Tunsitko sen? Joo, se tuntuu aika hyvältä vai mitä? Joo, ja itseasiassa tunsitko sen vähän liikkuu se jokeri, jos sä käännät sen ympäri ja näytät kaikille sen. Katso sitä jokeri. Näet sen, se on herttä kasi. Eikö se on? Mutta, jos sä katot sitä herttä kasi, kun mä teen tän, sitä täytyy vaan heiluttaa. Ja sit kun se heiluttaa tarpeeksi kauan, niin sä näet, että se muuttuu takas siksi jokeriksi. Ole hyvä, sä voit pitää se, se on ihan tavallinen kortti ja tällainen. Kiitos paljon. Kiitos.